Moikka, mä oon Roope Nanoksilta ja tänään mä kerron teille Nanoksin kylpyhuonehuollosta. Kylpyhuoneen käsittely alkaa tehokkaalla syväpuhdistuksella, jolla poistetaan kylpyhuoneeseen kertyneet epäpuhtaudet, kuten kalkkitaarat, rasvalika ja pesuainejäämät. Puhdistuksessa käytetään monivaiheista erikoispuhdistusmenetelmää ja hyödynnetään ammattilaistason pesuaineita ja menetelmiä, jotka on räätälöity eri likatyypeille. Näin saadaan palautettua kovallakin käytöllä ollut kylpyhuone lähes alkuperäiseen loistoonsa. Hyvänä nyrkkisääntönä voidaan pitää sitä, että silikonien vaihto tulee tarpeelliseksi 5 vuoden välein, mutta niiden ulkonäköä kannattaa tarkkailla, sillä se kertoo paljon vaihtotarpeesta. Lopuksi puhdistetuille pinnoille levitetään Nanoxi 180 nanopinnoitus, joka luo voimakkaan, mutta hengittävän likaa, vettä ja rasvaa hylkivän pinnan. Nanopinnoitus estää likaa ja rasvaa imeytymästä materiaaleihin, mikä helpottaa tilojen puhtaanapitoa ja pidentää niiden käyttöikää. Lika ei tartu pinnoitettuun pintaan, vaan huuhtoutuu veden mukana. Käsittelyn jälkeen esimerkiksi kalkki ei pääse tarttumaan niihin enää yhtä tiukasti ja pintojen puhdistus käy kevyesti.